ollut esillä, että jos me haastasin samat jutut melkein, mitä jo kerran haastoi, mutta yleisöä tuli vähän lisää. Eli ensinnäkin niin, tästä meidän talosta ja vähän ennen sitäkin, eli mehän on ennen sotia meidän asunto tästä 4 kilometriä maantietä tuohon suuntaan, eli Leppäkorvessa. Ja isä lähti sotaan, niin meitä oli 4 veljestä. Minä olin vanhin ja Ahti ja Atte ja Heido oli nuori semmoinen, joka nousi meidän perässä. Ja sinä olit talvisota isä. Niin, sinä olit isän mukana talvisodassa, mutta sitten jatkosodasta. Tämmöinen oli tämä historia ja isä selvisi haavoittumisella sodasta. Sai granaatti räjähti kun oli ryhmittynyt. Tässä jatkosodan aikana asemiin, niin granaatti räjähti heidän asemansa kaivamisvaiheessa, niin siinä aseman läheisyydessä olevassa puulatvassa. Ja sitä ennen oli ollut saatu hälytys ja porukka oli lähtenyt juoksemaan semmoiseen vajaan korsumonttuun, joka oli ensimmäisenä tehty ja sitten oli kaivamassa näitä omia asemiaan ja tuli se hälytys ja pommitusuhka oli päällä ja sieltä tuli venäläinen kone ja isä kun oli pieni koko ryhmässä, niin se oli tietysti kauimmaisena sitä majoituspaikasta ja ennen häntä oli kerennyt sitten muu ryhmä jo syöksyä siihen monttuun mahalleen toinen toisensa päälle ja isä heittäytyi päällimmäiseksi siihen ja se granaatti räjähti siinä vieressä puulatvassa ja se sai osuvan tuonne sydämen ja selkäänsä, sydämen ja lapaluun väliin. Ja iso reikä tuonne selkään ja sen hän kertoo, että siinä porukka kun oli lähtenyt viemään joukkosidolta paikalle, oli sanonut, että taisi olla Heikille viimeinen reissu. Ja siinä vaiheessa häneltä oli tullut taju mennyt pois ja verta tullut suusta. Ja toivat Mikkeli sairaala, sotilassairaala, oli 4 kuukautta siellä. Sitä ennen totesi, että selässä oli sellainen nyrkinventävä reikä sydämen ja lapaluun välissä. Että jos 2 milliä olisi mennyt lähemmäs sydäntä, niin se olisi kuollut heti, mutta se oli sen verran onnea, että ei kuollut. Ja ne siirti reidestä, nahkaa siirtivät siihen 8 x 12 senttinen reikä selässä. Siihen siirrettiin nahkaa täältä reidestä ja hän toipui siitä ja 4 kuukauden kuluttua takarintamalle. Ja jatkoi siellä ja selvisi sieltä pois ja meillä on 4 veljestä siellä meillä oli aika vilkasta toimintaa siellä Leppäkorvessa. Äiti joutui käymään Kerkonkoskella 7-8 kilometrin päässä vuoren yli polkuja myöten kaupassa. Ja sitten minä olin vanhin, niin minä vastasin sitten porukasta, mitä siellä juoksenneltiin sitten. Ja siellä oli todella aika vilkasta elämää meillä. Jos näitä tämmöisiä kommerventteja joku ottaa esimerkiksi, niin siellä oli yksikin, kun me oltiin aina vähän jotakin omavaltaista tehtynä, kun äiti oli pois, niin se kerrankin se pisti oven lukkoon kun lähti ja sitä ennen kantoi suolaheiniä kiskonu sieltä pellosta ja pöydälle iso kasa suolaheiniä syöttää sinä aikana kun hän kaupassa Kerkonkoskella. Ja kuinka kävi, niin kauan meni mukavasti kun niitä heiniä oli, mutta kun ne loppui, niin sitten rupesi tekemään mieli ulos ja siihen oli hyvä ulospääsy mahdollisuus, kun päätettiin, että särjetään ikkunaruutu, huoneja pieniä ruutuja useampi päällekkäin, alimmainen ruutu tuossa toiselta puolella rikki ja siitäkö mitään pellolle. Mutta miten se särjetään, niin siihen pitää joku vahinkohomma tehdä, mutta joo, eikä me oikein keksitty, mutta Heido pelasti sitten. Heido oli pienin, niin me päätettiin, että Heido heittää sen painavimman linkkuveiten, mitä meillä oli, niin sitä ruutuun ja me annettiin tälle ampuvaa koulutusta sitten sitä 2-3 metrin päässä, ettei roista sirpaleet naamalla. Muistako mä näyttäisin sitä ja sitten nappasin sen oli reikä. Oli palasina ja ikkunasta
katot tänne äätä nousee mäkeen. Sopivasti. Joo, ja sitten alkoi kuulustella, miten tämmöinen vahinko on tullut, kun oli ikkunaruutu rikkoutunut ja kyllä me jotenkin selvittiin sitä, mutta ilman selkäsaunaa. Äiti kyllä uhkasi kovasti aina selkäsaunalla, silloin vitsa aina tuolla vuorilaudan välissä. Ja koskaan se ei antanut, mutta isä kyllä antoi pari kertaa aika röykytyksen. No toinen niistä oli se, että kun tuli sodasta sitten, niin kessua viljeltiin, kun ei kaupassa saanut. Ja meidän tehtävä oli sitten hakata se kessusta polttokuntoon. Ne lehdet oli tämmöinen kirnu, jossa hakattiin niitä ja petkellä hakattiin pieniksi. Ja sitä kun oli tehty jonkun aikaa, niin tuli ajatus, että eikö mekin voida polttaa, kun tämä työkin tehdään siihen. Ja niinhän me ruvettiin polttamaan sitä kessua ja kuinkas kävikään sitten, niin sitten rupesi jo vähän arveluttamaan, että jos me kärrytään tässä hommasta, kun se huomaa, että on 4 muutakin polttajaa. Ja no sittenhän siinä kävi sillä viisiin, että se paljastui se meidän homma ja selkähän siitä tuli. Se ei tullut tosta vielä se selkä. Se tuli se toinen. Huomattiin, että se kestot vähenee, millä sen täydennetään. Joo, niin se lepälehtiä kuivataan, niin tiedät. Ja sitten niitä kuivattiin lepälehtiä pannin kesviä. Sitten ne ukon paijonit huomasi heti sen, että ne ei kuule, se on Lapanen mikä pantiin. Se Villa Lapanen pantiin. Ei, mutta lepälehtiä. Mitä? Lepälehtiä rillattiin lieden päälle ja niitä pantiin sen sekaan. Se on sitten, kun mikä riittämään, niin pantiin Lapanen. Ja kun se veti sätkän siinä, niin Villa kärry heti hirveä. Ja siitä kärry tuli ja sitten me saatiin selkään. Kyllä ne otti sen lepälehtiä. Mutta loppui tupakan poltto siihen. 4 Se oli yksi tämmöinen homma. No sitten oli toinen poltto, sitten kun silloin oltiin Vapaa-Lajolalla siellä ulkona vielä siinä vaiheessa. Me saatiin ajatus, että mitähän nuo eläimet osaa uida. Ja siinä oli iso viemäri meni sitä ihan läheltä. Se on 2 metriä leveä, mutapohjainen ja vettä virtasi siinä. Ja sittenhän me ruvettiin kokeilemaan. Pettiin ensin kananpoika uimaan ja sitten iso kana ja sitä meidän lammas oli siellä pässi, mikä me vuotottiin sinne ja kiskottiin sitten, kun se ei meidän se päästä pois, mutta villosta kiskottiin porukalla sitten pois, kun nähtiin, että eihän se oikein osaa uida. Se viimeinen oli sitten paras, kun sika. Se on semmoinen kesysika, se 100 kilolla se juoksee ja perässä pystykorva koira joka paikkaan. Ja sehän oli uteliasta, mitä me touhutaan siinä Viiverin läheisyydessä. Ja viimeinen, että nyt kokeillaan, miten sika ui. Ja siihen tehtiin suunnitelma. Heido oli pieni, niin se leipäpalan kanssa kulki edellä ja houkutteli se sian siihen viemärin vierelle. Ja me 3 veljestä siinä sivulla ja 1, 2 tyrkätti se sinne ojaan. Onhan meillä vähän aikaa hauskaa, kun se räpiköi siellä, mutta rääkyi siellä ojassa. Ja sitten tuli ajatus, että Taavitsaiset asui siinä 700-800 metrin päässä ja peltoyhteys sinne, että jos tähän sian huutamisen kuulee, niin meillähän tulee taas kärry tästä hommasta. Ja myös samalla huomattiin, että se kun ei osaa uida ja kun ei siinä ole pohjaakaan utaojassa, niin mehän sitten se muuttui se kokeilu pelastustoimeksi ja sarkaoja lähti sitä ojasta. Niin sitten 2 kaverusta meistä veti korvista ja 1 saparosta ja jo se sitten huuti hirveästi se sika, kun kiskotti sen sarkaojaan. Ja sieltä se saatiin ylös sitten ja pelättiin vaan, että jos se naapuri kuulee ja tulee katsomaan, että mikä tämä räätyy, mutta ei se tullut onneksi, ei kuulunut. Tämmöistä pientä askeletta siellä oli näitä monta muutakin. Sä muista sitä Pekkaa, kun pässi oli. Mikä? Musta Pekka, se pässi. Niin. Siihen kaivettiin se pommisuoja sinne Niin. pitkän sarran päähän ja sitten 4 veljestä, ne arskapitellä 100 metrin päässä sitä pässiä sarvista kiinni. Ja sitten jyvitettiin se, että sitten ahti oli seuraavaksi varmaan 20 metriä etulla arska. Sitten Atte ja minä sitten sen pommikopan lähimpänä pienen. Että mulla ei ole varmaan 10 metriä siihen kuoppaan. Ja että arska päästi pässiä sarvista irti ja kaikki juoksemaan. Tarkoitus on, että kaikki on yhtä aikaa tällä montossa. No, minä opin taktikoimaan sen heti, että minun pitää ensin odottaa, että nämä isommat veljestä tulee sitten ja sitten päälle hypätä, mutta ennen pässiä kuitenkin. Se pässi ei muuten tullut sinne monttuun, että siellä oli jarrut, 4 jarrut päälle siihen katsoa, että siellä ne on, mutta miten noita puskeja sitten.
Eli se monttu oli kaivettuna niin kuin sitä pommi suojasta, ryssän kone tulee. Ennen sitä yli kun pommittamaan meni Jyväskylään, se meni aina sitä yrittäjä. Tulomatkalla sitten vielä ottivat kaatoryypyt Jyväskylän pommituksen jälkeen, ne aloi olla juomuksissa ja ne ammu kaikkea, mikä liikkui. Paras oli ne ammu suolla, oli tämmöisiä turpeita seipäällä. Niin luulen, että se on Sotamäkin ryhmämarssilla reput selässä siellä ja pöllyttiin, ampui niitä turveseipäitäkin jopa palumatkalla. Tämmöistä tapahtui siellä. Se muuten se meidän korsuajatus tuli siitä, että kun oli opetettuna, että kun koneet lähestyy, niin sitten pitää lähteä vettään piiloon. Sitten me keksittiin, että kaivetaan tämmöinen ilmasuoja todella siihen saranpää korsuun. Ja ikävä kyllä, kun se sattui siihen mutapellolle, niin siellä oli vettä sitten. Ei se oikein toiminut se meidän ensimmäinen korsu. Kyllä siellä aina piilossa oltiin. No sieltä sitten jo 50-luvun, sitten kun oli sota päättynyt ja rupesi haaveet. Joo, saivat lisää maata sinne Leppäkorpeen sitten, hetkinen, se on 12-13 hehtaaria saivat sinne. Kunnan maasta ohkasivat mettäpalsta, joka oli sitten yhteydessä tähän meidän 2 hehtaarin tilaan, mikä siellä oli, joka oli etupäässä peltoa. Ja saatiin sellainen lisäys, mutta sitten isä kulki koko ajan tuolla metsätöissä ja rakennuksilla Yrjö-papan kanssa. Ja oltiin sitten äidin kanssa aina siellä pitkäänkin aina. Ja sitten ne innostui, että pitää saada isompi tila. Ja sitten oli tämä oli myynnissä, täällä on Otto Huttunen, tämä oli 1937, kun tämä torpparilaki vapautui. Ja torppa, tämä on entinen tuo Lietonmäen, tuo 500 metrin päässä, ei ole Vittekan 100 tuohon Lietonmäkeen, niin sen torppa oli tämä talo, Kykelmä tässä lähellä. Ja tässä oli sille torpparille annettu sitten myös vähän metsänkäyttöoikeutta polttopuihin. Ja laki kun vapautui, niin sitten oli mahdollisuus ostaa näitä torppareiden tilansa ja tämä Otto Huttunen emäntänsä kanssa oli, jolla oli 5 tytärtä, jotka oli jo lähtenyt maailmalle ja ne asui tässä ja sitten ne alkoivat sairastaa, niin halusivat sitten myydä tämän talon ja tilan tästä. Ja isä ja äiti sitten osti tämän, se on 51 vaiheessa on tultu tähän määrään. Ja tässä ei ollut muuta kuin tällaiset vanha hirsitalo oli, jossa oli alkuja oli ollut yksi kammari ja keittiö, mutapohjainen keittiö, että siinä ei ollut muran päälle lanttuja laitettu. Ja sitten siihen oli myöhemmin rakennettu kammari vielä niin kuin semmoiseksi vinkkeliksi. Ja tämmöinen oli tämä entinen tila. Navetta oli tämmöinen 4 lehmää, 3-4 lehmää sopi sinne navettaan. Erillinen talli oli ja tämmöinen tila ja kaikki ihan sisäputoavia rakennuksia oli ja laitta oikeastaan oli paras kuntoinen, joka oli tämä naveta ja tämä tuvan välissä. Tupa oli tuossa paikalla melkein ihan tuossa vieressä, takapuolella oli se talo. Ja sen tähän, siinä on metri oli väliä arvossa vanha talon seinä ja tämä talon seinän välissä ja vähän rakentiin ja tässähän sitten tämä uusi rakennus ruvettiin tekemään 60-luvun puolella. Mutta sitten isä Heikki oli yhtenä kesänä oli Kerkonkosken kanavalle, tekivät uuden sillan siihen entiseen tilalle. Siinä on semmoinen kääntöisen aikaisemmin. Se oli siellä töissä, kun joku täältä tuli polkupyörällä ilmoittamaan sitten, että talo palaa. Tai täällä talo palaa. Palokunta sitten tuli paikalle ja siis navetta syttyi tulee ja ne joutui vetämään 600-700 metriä matkaa tuohon Hein ojaan, niin sieltä saakka imemään vettä palohautolla ja saivat suojeltua tämän rakennuksen siten, että tuo pääty, joka oli
paneeloimatta, niin se hiiltyi täysin. Tuo rakennuksen päätyi siinä vaiheessa. Alkoivat saada vettä ja se pelasti tähän rakenteella olevat tämä talo. Se navetta paloi, se oli 2-kerroksinen navetta, tehty, siinä on siinä ajan rahassa 10 000 oli muistaakseni pankista saatu lainaa ja se paloi tavallaan maatasalle ja se aittapalo, joka oli ihan tuossa päädyssä, se on 2 metriä tää talon seinästä, se on niin lähellä ja se paloi täysin. Ja sittenhän siinä kävi niin, että pankki sanoi tietysti heti lainat irti ja että pitää maksaa se, koska ei ole enää talon pystyssä, se pitää maksaa lainat pois. Ja sitten isä Heikki ja äiti niin pohti, että mistä saadaan rahat ja tämä Leppäkorpi oli edelleen heidän nimissä. Niin sitten ne päätti myydä, että siitä voisi saada hyvällä tuurilla sen. Ne toivoi sitä 10 000 silloin, että se melko saataisi pois sieltä. Sitten tuossa tuo vanha veteraani Heinos Jussi, niin semmoinen vähän viliperi mies, mutta kumminkin se sitten oli lukenut sen ilmoituksen ja se tuli sitten istumaan tuohon sohvalle 2 viikon aikana. Se on joka aamu 7 tullut ja se on tarjonnut 6 000 sitten siitä Leppäkorven tilasta, jossa oli se tiilirakennus, mikä sota-aikana rakennettiin. Lyötiin tiilit siihen ja katsottiin, kun lentokoneet lenteli. Yrjö Huskonen rakentti sen, meidän ukki rakentti sen tiilitalon sinne ja me katseltiin, kun lentokoneet lenteli yli taas. Sekin nähtiin, kun putosi yksi lentokone tuonne Konneveteen. Se oli sotasaalis lentokone, joka oli ollut Tikkakoskella kunnostettavana ja ne läks koe lentämään sitten sitä konetta. Ja me heidän mukaan lukien me kaikki 4 veljestä oltiin tekemässä tiiliä siihen taloon siinä Yrjöpapan kanssa. Ja nähtiin, kun se lentokone tulee Jyväskylästä päin. Ja ihan vaakatasoissa lenti ja 1,290 astetta se putosi alas. Ja se toinen niissä lentäjissä kuoli ja toinen ui Lähisaareen ja se pelastui. Ja siitä oli muistokivi tuossa tien varressa ennen Kivisalmea. Siinä on 2 lentotapaturman muistokivi. Semmoinen tapahtuma oli siinä. No sitten kun mies, että satutaan nyt tulemaan, kun se taas Jussi istui tuossa ja Juuli Heikin, että kun se osaa tehdä sitä päätöstä, että saat hyvä hinta 6 000 sitä Leppäkorvista. Ja sitten se aika kuunteli ja sitten sanoi Jussi, että eikö ole parasta kun lähdet kotiin, että me etsitään joku, joka jatkaa tässä, että ei myydä vieraan. Ja sitten meillä oli palaveri ja sitten kukaan oikein mielellään olisi ottanutkaan, mutta kun vähän tämmöinen tahto oli, niin sitten vie kuludaasti tämä homma ja maksoi. Se oli se ennalta sovittu hinta ja myös tarkistettu kunnan puolelta, että se on kohdallaan se hinta. Ja sittenhän me tehtiin kaupat. Joo. Se on sitten 10 osa. Ei sinne kovin paljon tullut mieheen, mutta jonkun verran tuli ja siitä saakka tässä sitten on eletynä. Niitti vähän niin kuin varakkisäpäkkinä vasta kun pelkäs sitten vähän myöhemmin sitten Vihtasen rannalla Myhipäästä ostin tontin ja sinne ruvettiin rakentamaan myös. Oli jo rakennettu